Sijaitsemme kaupungin keskustassa raatihuoneen läheisyydessä. Volkoffin talo on Lappeenrannan vanhimpia säilyneitä puurakennuksia, jolla ikää on 160 vuotta. Meillä on rotisseur-kilvet ja tunnukset. Olemme panostaneet eurooppalaistyyliseen ja laadukkaaseen ruokaan sekä erinomaisiin viineihin. Olemme saaneet venäläiseltä keittiöltä. Ravintolassamme on A-oikeudet. Tarjomme laadukkaan lounaan ja alakartte listaltamme löydät varmasti mieleisesi annoksen. Ja viinilistaltamme löytyy laadukkaita ja monipuolisia viinejä. Pöytävaraukset puhelimitse 05-415-0320. Tervetuloa nauttimaan hyvästä ruoasta ja palvelusta iloiseen Lappeenrantaan.